Mikäs täällä on? Hetkinen, mikä tää on? Reak. Tää. Onpa kyllä vähän nyt merkillinen homma. Tämmönen pamahti ruuttu. Karkantun otto. Jaa, mikähän tämä on? No, tutustutaan. Oho. Onpa mielenkiintoisen. No niin. Hei, erittäin mukavaa. Vielä toistaiseksi torstai-aamupäivää. Kello on 11.36. Ja me lähdemme kokeilemaan, kuulkaapas, antalpikaspinnien päällä. Minkälainen on meininki näin kerstaina pimpelipompeleiden osalta? Pienen pieni 50 jöröä vs. pimpelipompelit. Toi olisi vielä olla 4 pötkylä. No nyt jos tulee Wild Wild, niin minä voisin melkein sanoa, että we have Gargantua. On nimittäin luhari tulossa vielä tuon jälkeen. No ei ollut. Mut jääks noin jäävi. No nyt siihen päälle. Tämä näyttää nyt ihan okolle. Lisää Wildeja tulee ja luhari. Nyt ei tule yhtään lisää vaeltia kylläkään. Et kehtaa trollata. No ei trollannut. No nyt vaikuttaa sille, että peli ihan ainakin tämä peli. Karkanttuu niin nyt ainakin ihan kohtalaisissa liekeissä, mutta ei siellä ole mitään. 4 spinniä kerettiin pyöräyttää. 4 kiekkaa. Karka vaikuttaisi olevan kyllä. Taas kerran. Arvoisensa peli. No. Semmonen mukava pienoinen peliraha. Mällykkä. Krakaa se on vaan. Krakaa on rakas. Kyllä. 4 spinniä. And we have Karga. Jo vain. Maistuu. Tokihan se nyt olisi voinut olla vähän paremmin. Semmoista tekemisen meininkiä on kyllä havaittavissa. Annapa nyt Wild Wild. Pikku keltainen. Vielä tulee lisää Wildia. No. Ei, tää oli huono. Tää on trolli. Ei minnekään. Vai? No. Siihen vielä lisää vai... Mitä hittoa? Okei. Karka näyttää taas, kuulkaas kaverit meille. Sen, että nyt tulee pinkki viilto, kiitos. Pinkki viilto. Onhan tämä taas melko hottina, vaikka ei tämä ei sillä kyllä mitään oo mestoja. Mut karkoja tulee ainakin. Tuo kun olisi ollut pinkki viilto, niin olisi ollut semmonen ihan ok. Mutta ei kovin pitkään keretty pelaamaan. Uusi karkanttuuni tuli. Ei ihan back to back, melkein. Sanoisinko, että suht koht lämpöisenä. Ompi ystävämme Garga. Suht koht hottina. Taas vaihteeksi. Mitä? Ihan ok juttuja niinku syöttää. Joo. Ei tämä niinku kuumana oo tämä peli. Ei missään nimessä ei oo kuumana.
Ei. Ei oo. Ei. Wild Wildo, kiitos. Nyt Wild Wildo tulee. Ty. Pikku punainen. Nyt taisi tulla trolli. Eikä tullut, kyllä on se karka. On. Ja hei, muutos. Nyt pinkkejä. Ui, 20 sieltä jo. Siis eihän nämä mitään hyviä ole, mutta ei tässä ole mitään järkeä. Koko ajan tulee karkoja. Siitä se vaan kitkuttaa pikkuhiljaa ylöspäin saldo. Joopa joo. Kyllä. On niinkun... kuhtalaisen lämpöisenä. Mutta hei! Käydäpäs kokeilemassa, kuulkaapas. Onko yhtä lämpöisenä hänen kauan kadoksissa ollut sukulaisensa, elikkä Reactoons 2. Käydään testaa, onko sekin peli lämpöisenä. No niin, sittenpäs kuulkaas takaisin, piti puhelimeen vastata. Onko täällä tapahtunut mitään järkevää? Ei oo tainnu. Mutta paras karka, eli one and only original Gargantuun. Kyllä syötti nyt karkoja. 3 karkaa. Olisiko ollut 30 spinni sisään? Mitä hittoa? Ihan kohtalaista lämpöisyyttä. Täällä taitaa olla tämä kaveri nukkumassa nyt. Täällä on niin kuin, sanotaanko näin, että ei ihan niin lämpöinen meininki. Tai toivottavasti oikein semmonen konfu. Mukava siellä on nukuskella tämän sähköympyrän sisällä, mutta lämpöinen on varmasti nukkua, mutta vähän semmoset vähemmän aktiiviset meiningit. Tietenkin ymmärtää se, jos väsyttää kovasti. Ei sitä silloin jaksa hyppiä. Luonnollisestikaan. Joo. Lähdetään myös katselemaan muita gameja. Tome of Matt.
deadness. Kokeillaanpa sitä. That is not dead which can eternal lie. And with strange eons, even death may die. Ja 50 senttiä antaa olla pikaspinnit ja parikytä kiekkaa ja noin. Paljonko tässä on maksimivoitto? Kerrotaanko meille sitä tässä näin? 2000x. Okei. Elikkä 1000 euroa 50 sentin panoksella. €1000. Joo, mun täytyy lähteä tuossa kohta todellakin liikenteeseen. En jouda tässä nyt hyvin pitkään pelailemaan. Obis. Mutta kyllä karka oli lämpöisenä. Tässä sen näkee, kun lähtee muita pelejä pelailemaan. Heti alkaa saldo vaan laskemaan. Pitäisi pysyä karkassa koko ajan. Näin se männö. Käydäpä kikaantuntsiin vielä ottamassa 20 spinniä ja sitten mä pistän kiinni tämän hommelin ja lähden tonne päivän askare muskareille. Näin ja siitä noin. Otetaan pikaspinnit poikkeen ja 20 ja noin. Ja sitten 4000x, kiitos. 4000x se taittavi olla maksimivoitto tästä pelistä. 2400 euroa. 60 sentin mollukalla. Pikkusen nyt näytä sitä sille, että siellä ei kun vähän silmä aukee. Pikkusen vaan silmä aukee. Jäi. Elikkä. No, suukin mutrua. Pitää saada, kuulkaas, Sepposen selälleen nämä silmät tästä näin. Oikein iloiset meiningit. Samanlaiset kuin tuossa Garkassakin. No, jospa se siitä piristyy vielä. Olisiko mennyt joku 20 spinniä, 30 spinniä, niin 3 karkkaa. Ei saakeli. Kyllä vain. Mut hei, minä toivotan kaikille teille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille erittäin mukavaa torstaita. Tulevaa viikonloppua, suuria voittoja, ketkä pelailette, mahtavia kotiutuksia. Ottakaa miljoonat kotia. Ja näin ikkäästi. Sieltä nuo vielä. Disintegration. Siitä noin. Vinkkejä. Hyi! Siinäpä oli. Saatiin Big Win. Eikä muuta. Näin. Ja vielä 20. Vielä 10 pistetään. Ei 20. 10. 10 kiekkaa vielä. Ja sitten kloussataan. Niin, todellakin, ottakaa miljoonat, mieluummin miljardit. Siis näistähän on mahdollisuus. Näillä on tämmösiä, näitä, mitäs nämä jackpot-pelit. Niin niissähän on ihan, itse asiassa voidaan katsoa tähän loppuun. Niissä on mahdollisuus niinku miljooniakin voittaa. Minä on, olisiko pari kertaa nyt ainakin. En nyt muista, pari kertaa ehkä. Niin,
on tullut semmonen niin sanottu daily jackpot, eli mikä jaetaan, onko se peräti joka tunti vai joka toinen, vai mitenkin se menee, en minä muista sitä äkkiä. Kumminkin. Ja se oli jotain 1900 euroa, se oli. Just niistä jackpot-peleistä. Käärämpäs kahtomassa. Sen verran tässä nyt kerkeen vielä. Eiku oo pikkiä. Jees. Esimerkiksi tässä näin, tämmönen kuin Dead Man's Trial. Tämmönen peli, niin täällä on. Mega super kuuma, 2,813,000. Sitten tämä Major on 48,000, melkein 50,000. Ja näitä niinku tipahtelee ihan, melkein ei nyt koko aikaa, mutta kuitenkin. Ja näin ikkäästi. Ja tässä pystyy niinku ihan pelissäkin voittamaan. Jopa 30,000 X panos. Dead Man's Trial. Dream Drop. Ja näin ikkäästi. Vettäänpä muutama kiekko vielä tähän näin. 25. Niin mä jostain tämmöisestä pelistä niin on ehkä pari kertaa saanut. Mut se oli semmonen joku daily jackpot tai joku tommonen. Vajaa 2 000 tuli. Molemmilla kerroilla muistaakseni, vai oliko toinen peräti vähän, oho, vähän yli 2000. Mut tämmönen, kyllä mä tämänkin ottaisin, superkuuma, melkein 50,000. Kyllä maistus tuokin tietenkin, ois se järkyttävää, miettikää, yhtäkkiä pelitilille, kattois tämmönen. 2,813,000. Joo. Kyllä vain. Mutta tämmösiä on nämä pelit. Ja. Nytten pistämme pelit kiinni ja minä lähden tuonne asioille. Niin. Todellakin mukavaa torstain jatkoa kaikille ja... Ylös. Ei. Ja tota... Todellakin... Noin. Torstaita kaikille mukavaa ja... Tulevaa viikonloppua megalomaanisia voittoja. Ottakaa miljoonat kotiin. Morjentes!